Oikein hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa tähän kotieläintilojen Talavi-infoon, joka on meidän tietolinkkihankkeen järjestämä tilaisuus. Meillä on tämän päivän aikana erittäin kattava ajankohtaispläjäys eri kotieläintiloja koskeviin aiheisiin. Näillä sanoilla avataan tämä webinaari ja toivotan vielä kaikki tervetulleeksi. Ja mennään päivän ensimmäiseen puheenvuoroon eläinten hyvinvointikorvauksesta ja sen meille pitää Tuija Korpela. Tuija, ole hyvä. No niin, huomenta kaikille. Olen Korpelan Tuija ProAgria Keski-Pohjanmaalta. Ja tässä vähän kuvaa näytän ja sitten voitaisiin ottaa tuo jako päälle, niin lähdetään asiaa eteenpäin. Eläinten hyvinvointikorvaus nautojen osalta on nyt sitten aiheena ja tänä vuonna siinä mielessä helpompi tilanne, että ehdot ja toimenpiteisiin on samat, mitä oli 23 vuonna, että siltä osin tosiaan on helpompi lähteä eteenpäin. Yleiset korvauksen myöntämisen edellytykset on tietysti siellä, että siellä kaiken pohjana on laki ja asetukset, jotka antaa sen perustason kaikille näille. Ja eläinten hyvinvointikorvauksen perusteethan on siinä, että tehdään enemmän kuin mitä peruslaki ja asetukset määrää. Eli se korvaus tulee siitä ylimääräisestä työstä tai kuivituskustannuksista tai sen sellaisesta. Vähimmäismäärät eläinten hyvinvointikorvauksessa on naudoilla se 15 eläinyksikköä, mikä pitäisi keskiarvoisesti tulla koko vuodelle. Eli se on siis kokonaismäärä, ei toimenpiteissä oleva vähimmäiseläinyksikkömäärä. Joka tapauksessa eläimiä on oltava koko sen sitoumuskauden ajan ja tosiaan tänäkin vuonna niin tämähän on käytännössä jo alkanut 1.1., että kaiken pitäisi olla jo hyvällä mallilla. Ja tosiaan toi ehdollisuuden vaatimukset on siellä takana ja sitten tietysti nämä kirjanpito, rekisteriasiat, eläimet pitää olla määräajassa ilmoitettu rekisteriin ja se on siellä ihan peruslainsäädännöstä tulee se, että niiden täytyy olla sitten kunnossa. Hyvinvointikorvauksen toimenpiteissä naudoilla on nautojen hyvinvointisuunnitelma, vasikoiden pito-olosuhteiden parantaminen, urospuolisten nautojen pito-olosuhteiden parantaminen, sitten on nuorkarjan laidunnus, emo- ja lypsylehmien laidunnus, nautojen ulkoilu ja sitten on se nautojen poikimahoito ja sairaskarsinat. Lähdetään näitä käymään yksitellen läpi sitten tästä. Nautojen hyvinvointisuunnitelma on tosiaan se ykkönen ja jos joitain on aikoo valita näistä toimenpiteistä, niin aina täytyy ottaa tämä nautojen hyvinvointisuunnitelma. Ja hyvinvointisuunnitelma täytyy tehdä myös kirjallisena. Ja siihen on sitten tuolla Ruokaviraston pohjalla. Ruokaviraston sivuilla on hyvinvointisuunnitelman mallipohja. Se voi olla myös omanlaisensa mallipohja, minkä itse on kirjoittanut, mutta siinä pitää olla kuvattuna nämä tilan olosuhteet, millä lailla tehdään varautuminen häiriötilanteisiin ja yleensäkin tuo tuotannon toteuttaminen, tautisuojauksen toimenpiteet, sitten hyvinvoinnin parantamiseen ja sitten olisi hyvä, että tänne myös saataisiin tilatasolla mietittyä mahdollisia havaintoja ja kehittämistarpeita, mitkä tilalla olisi sitten valmiiksi mietittynä, että millä lailla he tätä tilan eläinten hyvinvointia tai esimerkiksi tautisuojasta pystyisi viemään sitten eteenpäin. Lisäksi tässä on tämä eläinryhmäkohtainen voimassa oleva ruokintasuunnitelma ja se täytyy tosiaan perustua siihen analysoituun karkearehuun ja myös siellä esimerkiksi kun ottaa tuon hyvinvointisuunnitelman Ruokaviraston sivuilta, niin siinä myös on yksi kohta tuohon, että kuinka toteutetaan tämä ilmastoystävällinen ruokinta. Eli ne
tulee kyllä kaikki nämä asiat hyvin on sitten, jos ottaa tuon mallipohjan sieltä, niin niihin vastaamalla ja kertomalla tilan toimintatavat, niin saa hyvän hyvinvointisuunnitelman sitten tehtyä. Sitten meillä on se vasikoiden olosuhteiden parantaminen. Eli vasikoilla on vain yksi toimenpide, mikä voidaan valita, ja tämä sitten koskee vasikoita siitä nollasta sinne puoleen vuoteen asti. Ja tosiaan, että jos tilalla on ternivasikoita, niin silloin kun vasikat on tilalla ternivasikkana, niin myös niille pitää löytyä nämä olosuhteet, mitkä tässä olosuhteiden parantamisessa on kuvattu, että mitkä pitää niille löytyä. Eli ensimmäisenä on se, että vasikoille on tarjolla runsaasti kuivitettu kiinteäpohjainen pehmeä makualue, ja ryhmäkarsinassa on oltava tuo 2,254 per vasikka. Ja sitten ryhmäkarsinaan vasikka tulee siirtää 4 viikon ikäisenä. Et siihen asti se voi olla yksilökarsinassa, ja yksilökarsinassahan on sitten nämä niin sanotut perustilavaatimukset siihen, että se on se vasikan turvasta sinne häntäkyhmyyn kerrottuna 1,1, ja sitten vähintään se vasikan säkäkorkeus on karsinan leveys. Eli sekin on vasikan kokoon liittyvä se tilavaatimus yksilökarsinassa. Että sen voi sillä ajatella, että kun vasikka makaa ihan reporankana karsinassa, niin mikään vasikan turpa tai persus tai sitten niin kuin säkä tai jalat niin kuin ei koske karsinan laitoihin, että se tosiaan mahtuu siellä hyvin, hyvin makkaamaan ihan pitkittäinkin. Sitten jos tämä vasikka on emän kanssa, tila on oltava se 10 neliö. Ja tämä ehkä tulee noilla imettäjälehmillä ja sitten emolehmillä sitten, että tosiaan tuo tilavaatimus tulee täyttyä läpi vuodenkin. Että myös silloin, kun ne eläimet on ulkona, niin silloin pitää sisältäkin löytyä eläimille nämä tilat. Lisää vasikoiden olosuhteisiin on edelleen tuo ternimaito ja sen juottaminen. Eli vasikan täytyy koko juottokauden saada maito tai maitojuoma imemällä, joko nisästä tai tuttiämpäristä tai vastaavasta automaatista. Ja sitten myös se, että pakastettua ternimaitoa, ternimaitokorviketta tai semmoista täydennysrehua, joka sisältää ternimaitoa tai naudan immunoglobuliinia, pitää olla sitten varalla. Ja siitä ternimaidosta, joka pakastetaan, niin vähintään siitä täytyy olla se priksi mitattuna. Ja tästä pakastetusta ternimaidosta on pidettävä kirjaa, jossa selviää se mittaustulos, päivämäärä, ja sitten jos on otettu tätä ternimaitokorviketta tai vastaavaa, niin siitä sitten se ostokuitti. Ja tässä niin kuin nyt se, että huomioidaan se, että tämän kirjanpiton pitää säilyä myös tästä pakastetusta ternimaidosta, se sitoumuskausi plus 4 vuotta. Eli se, että jos meillä on siinä pakastetussa pussissa se kirjanpito, niin kun ne heitetään sitten sen käytön jälkeen pois, niin niitä tuskin sitä 4 vuotta säilytetään, että se kirjanpito on myös joko sähköisesti tai sitten jossain sovitussa paikassa sitten voidaan niin kuin säilyttää. Sitten meillä on toi urospuolisten nautojen olosuhteiden parantaminen. Ja siellä nämä pinta-alat on erit lämmin- ja kylmäkasvattamoihin. Lämminkasvattamoissa tuo 3,5 neliötä ja kylmäkasvattamoissa tuo 5,5 neliötä per eläin. Ja sitten näistä pinta-aloista vähintään puolet täytyy olla sitä makualuetta. Eli tuosta, jos lämminkasvattamosta ollaan, niin tuosta 3,5 neliötä per eläin pitää olla sitten sitä makualuetta. Tai sitä kumitettuja palkkia tai muuta lahtia pehmentäviä rakenteita. Ja toi edelleen, että urospuolista nautaa ei saa pitää kytkettynä muuta kuin poikkeustapauksissa. Ja sitten tämä, että eri sukupuolta olevia yli 8 kuukauden ikäisiä nautoja, sitten pois lukien noi siitossonnit, merkkaussonnit ja härät, ei saa pitää samassa karsinassa.
Ylämaan karjassa se ikäraja on sitten hiukan korkeampi. Tässäkin on hyvä kyllä, niin kuin me ollaan käyty tilojen kanssa läpi näitä karsinoiden pintavaatimuksia ja sitten mitattu ihan karsinoiden pinta-alat ja kuinka paljon siellä on sitä makuualuetta, että tiloilla olisi aina tiedossa, että kuinka paljon eläimiä saa missäkin karsinoissa olla, että sitten on aina selvillä, että mitenkä se menee, niin se on kyllä hyvä pitää muistissa, että minkä ikäisiä eläimiä, kuinka monta missäkin karsinassa on sitten hyvä olla. Laidunnuksessa meillä on ihan laidunnuksessa kaksi toimenpidettä, nuorkarjan laidunnus ja sitten meillä on se emo- ja lypsylehmien laidunnustoimenpiteet ja sitten on vielä nautojen ulkoilutoimenpide. Tämä nuorkarjan laidunnustoimenpite koskee 6 kuukaudesta sinne 2 vuoteen ikäisiä naaraspuolisia nautoja. Ja siellä se laidun aika on vähintään se 90 päivää. Ja nyt kun tämä on tämä laidunnustoimenpide, niin silloin sieltä laitumelta on myös saatava sitä laidun ruohua ruokintaan, että sen täytyy olla selvästi, että sieltä tosiaan niin kuin riittää myös sitä laidun ruohua tähän laidunnustoimenpiteen ajaksi, eli 90 päiväksi. Laidunnuksesta on pidettävä kirjaa, ja sitten tämä kirjanpito voi olla hyvinkin yksinkertainen, jos koko hiehoryhmä esimerkiksi menee ulos, vaikka nyt silloin kesäkuun alussa, niin silloinhan se on, että hiehot tulos ja sitten kun ne hiehot tulee sisälle, niin se on hiehot sisälle. Silloin, jos ulkoilutetaan osaa hiehoista, niin silloin tämän kirjanpiton täytyy sitten ilmetä, jos siitä on ryhmittäin ulkoillaan, että kuinka kauan mikäkin ryhmä on ollut ulkona. Mutta tässä sama asia edelleen, että tosiaan tätäkin kirjanpitoa täytyisi sitten säilyttää se sitoumuskausi plus 4 vuotta. Jos tilalla on sitoumus luonnonmukaisesta kotieläintuotannosta, niin tämä ei kuulu sitten heille valittaviin toimenpiteisiin, eikä semmoisille naudoille, joita kasvatetaan läpi vuoden ulkona. Emo- ja lypsylehmien laidunnus on sitten, kun mennään naaraspuolisiin nautoihin, ja se on se yli 2 vuotta. Eli tässäkin täytyy nyt sitten huomata, että tässä ei ole vaikutusta sillä, että onko se hieho poikinut vai eikö se ole poikinut, vaan tässä on nimenomaan tämä ikämääre, mikä on näissä nuorkarjan laidunnuksessa ja emo- ja lypsylehmien laidunnuksessa. Näillä on sama toi 90 päivää ja tosiaan samalla tyylillä, että jos ryhmittäin ulkoilee, niin silloin täytyy olla siitä selvempi kirjanpito, mutta jos taas kaikki lehmät lähtee ulos tai yli 2-vuotiaat naaraspuoliset naudat lähtee ulos tiettynä hetkenä ja sitten tulee takaisin, niin sitten se on ihan hyvinkin yksinkertainen kirjanpito riittää. Sellaiset, että jos on joku päivä, että eläin on sisällä sen takia, kun se siemennetään, niin niitä ei tarvitse erikseen siihen kirjanpitoon sitten laittaa. Ja tosiaan se, että kun puhutaan tästä laidunnuksesta, niin silloin sieltä täytyy myös näille lypsilehmille löytyä sitä laidun ruohua koko tälle 90 päivälle, että ne sieltä myös laitumelta saa sitä ihan laidun ruohua syötäväksi. Sitten jos tilanne on sellainen, että sitä laidunta ei riitä tai on vain se jalottelutarha, mihin eläimet kesällä pääsee, niin sitten voi miettiä, että pystyykö ottamaan tämän nautojen ulkoilutoimenpiteen. Tässä on erona nyt sitten siinä mielessä se, että tämä koskee kaikkia tilan yli 6 kuukauden ikäisiä nautoja. Eli jos siellä tiloilla on nyt sitten myös sonneja, niin tämä ulkoilutoimenpide on myös sonneihin liittyvä. Ja tosiaan päivät kasvaa siitä. Laidunnuksessa oli 90 päivää, niin tässä ulkoilussa on tuo 120 päivää. Ja tästäkin myös toi kirjanpito siinä mielessä, että jos siellä on erilaisia ryhmiä, niin ne täytyy sitten muistaa merkitä sitten
miten ryhmät ulkoilee. Ja edelleen luonnonmukainen kotieläintila ei voi tätä ottaa, eikä sitten ne, joilla on ulkona kasvatettavia nautoja. Ja sitten tuo, että jos tila pystyy valitsemaan molemmat toimenpiteet, nautojen laidunnuksen ja tuon jalottelun, niin silloin se tosiaan täytyy laskea ne päivät yhteen, että se on se 90 plus 120. Mutta tässä ulkoilutoimenpiteessä tosiaan siellä ei ole sitä rehustusvaatimusta mukana, että tämä tosiaan sopii niinkö pelkkään ulkoiluun, tai sitten jos laidun on niin pieni, että siellä ei se laidun ruoho riitä koko kesäksi tai siksi 90 päiväksi. Nautojen poikimahoito ja sairaskarsinnat toimenpide on yksi vaihtoehto. Ja tosiaan sitten enää ei ole sitä lypsylehmien poikima- ja hoitokarsinat, vaan tämä nautojen poikimahoito ja sairaskarsinat lasketaan nyt nämä määrät, kuinka paljon niitä pitää olla, niin koko sille karjalle, mikä tilalla on. Lypsylehmille ja emolehmille lasketaan tuolta 20 eläintä kohti se yksi karsina. Karsina voi olla kiinteä tai osista koottava, tai se voi olla ryhmäpoikimakarsina. Jos on ryhmäpoikimakarsina tai sairaskarsina, niin sitten täytyy taas olla varaus siihen, että tarpeen mukaan pystytään erottamaan sieltä sille yhdelle eläimelle tämä vähintään toi, tai minimistään tuo 9 neliömetrin tila, jos on tarvetta, niin että se pystytään sieltä sitten erikseen vielä ottamaan. Se, mikä on tosiaan tullut niin kuin viime vuonna ja tänä vuonna, on se, että siellä on oltava se koneellinen lypsylehmillä on oltava se koneellinen lypsy mahdollinen. Eli se, että jos poikimakarsina on robotin vieressä, niin se ei vielä tee sitä mahdolliseksi. Et sitten jollain lailla se, että se siellä karsinassa tarpeen mukaan on mahdollista se lehmä sitten lypsää. Poikimatonta nautaa kohden lasketaan jokaiselle 50 nauvaryhmän kohti se vähintään yksi karsina. Ja tosiaan tämä voi olla se kiinteä tai osista koottavissa oleva erillinen karsina tai muu vastaava tila. Ja siinäkin sen täytyy olla, sen makuualueen täytyy olla kiinteäpohjainen, hyvin kuivitettu ja pehmeä. Se tuleekin tuossa seuraavassa diassa sitten. Näitä tilavaatimukset näille poikimattomille naudoille on sillä tavoin, että jos alle 12 kuukauden ikäisille lasketaan se 6 neliötä ja yli 12 kuukauden ikäisille lasketaan 9 neliömetriä eläintä kohti. Eli tässähän nyt on siinä mielessä samaan niin kuin noissa poikimakarsinoissa tämä 9 neliömetriä tullut siitä, kun on näin kiinteitä 3 metrin aitaelementtejä, että saadaan niistä tehtyä se 9 neliön karsina sitten, ettei tarvitse sinne mitään semmoisia välipaloja ruveta tekemään, niin siitä on toi neliömäärä nyt 9 sitten tähän otettu. Eli tosiaan sillä lailla, että jos sulla on nyt vaikka se tai 53 alle 12 kuukauden ikäistä nautaa, niin ja sitten vaikka se 40 yli 12 kuukauden ikäistä nautaa, niin sittenhän se tila lasketaan, että sinne alle 12 kuukautisille tarvittiin se 6 neliö, eli sieltä me saadaan se 6 neliö, ja sitten kun se meni, nyt kun meillä oli 53 niitä alle 12 kuukauden ikäistä nautaa ja 40 yli 12 kuukauden ikäistä nautaa, niin meille 2 karsinaa riittää. Toinen voi olla 6 neliön ja toinen on sitten vähintään se 9 neliön karsina. Ja tosiaan tämäkin voi olla ryhmäkarsina, mutta sielläkin täytyy varautua siihen, että se on mahdollista, että se sairas
hoitoa vaativa eläin eristetään. Eristetään sitten sinne siihen tarpeen mukaan. Ja jos esimerkiksi meillä on vaikka pihatto, missä on makuuparret ja sitten vaikka sitä ritiläpalakkia ja sitten ruokintapöytä, niin kuin nyt normaalisti on, niin sitten jos sinne muille eläimille jää tilaa ja me voidaan tästä väliaidoilla esimerkiksi nyt erottaa se muutaman makuuparren kokoinen tila niin, että me saadaan vähintään se 6 neliötä, tai sitten jos on se yli 12 kuukauden ikäinen eläin, saadaan erotettua sille se 9 neliön karsina ja tosiaan muut eläimet edelleen mahtuu sitten sinne loppupihattoon hyvin, niin tämäkin voi käydä sitten hoito- ja sairaskarsinaksi. Ja kunhan tosiaan on, tilalla täytyy olla valmiina ja suunniteltuna, kuinka se karsina sitten siihen tehdään, että väliaidat täytyy olla valmiina tilalla. Eli samalla lailla kuin viime vuonna, niin tukihaku EHK on sähköinen ja se on tosiaan alkanut jo 8. päivä ja 1.2. on sitten se viimeinen hakupäivä. Silloin kun vipuun hakee EHK:ta, niin liitteeksi täytyy laittaa se hyvinvointisuunnitelma, ruokintasuunnitelma kaikille eläinryhmille, joka perustuu siis siihen analysoituun karkearehuun. Ja sitten tosiaan se, että vipussa tämä pieni mikä kannattaa huomioida, eli tosiaan, että liitteet on PDF-muodossa ja tiedoston nimen maksimimerkkimäärä on toi 40, että siinä viime vuonna oli kuulemma jonkin verran ihmettelyä aiheuttanut, että jos oli oikein pitkästi nimennyt, niin se ei sitten antanut sitä liittää siihen. Ilmoitusvelvollisuushan näistä on sitten, jotka vaikka 15 päivää, että jos on jotain, jotka vaikuttaa siihen maksatukseen. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanonut, niin asiakirjat, muistiinpanot ja todistukset säilytetään se kuluva kausi plus sitten se 4 vuotta sitoumuskauden päättymisen jälkeenkin vielä. No sitten jos tulee sellainen tilanne, että hakemusta täytyy muuttaa tai perua, niin tukihaun jälkeen voidaan perua koko sitoumus tai perua osa toimenpiteistä. Ja sitten jos tulee tilannosto, SPV, niin sitten voidaan muuttaa sitä tuenhakijaa, mutta se on silloin täytyy tehdä niin kuin koko tilan hallinnan siirtona. Kuitenkin, jos sitoumuksesta luovutaan tukihaun jälkeen ilman, että siellä on ylivoimainen este tai poikkeuksellinen olosuhde, mikä sen on aiheuttanut, niin seuraavana 2 vuonna, jos tätä samaa toimenpidettä halutaan hakia, niin se voidaan jättää sitten hyväksymättä. Että sillä lailla kyllä joutuu tarkasti miettiä, että mihin toimenpiteisiin voi sitoutua. Tukihaun jälkeen ei voi uusia toimenpiteitä tai vaihtaa niitä toisiin. Ja tosiaan sitten ne muutokset ja perumiset sitten kirjallisesti oman kunnan maaseutuelinkeinoviranomaiselle. Ja vielä tuosta toimenpiteestä luopumisesta. Jos hakija luopuu sitoumuskauden aikana siitä maatilan kotieläintuotannosta, jota toimenpide koskee. Eli tässä nyt tulee sekin, että vaikka jos ajatellaan pikkuvasikoiden tai vasikoiden olosuhteita, niin silloin täytyisi koko sen sitoumuskauden ajan, eli vuoden alusta sinne vuoden loppuun olla niitä vasikoita kuitenkin. Ja sitten jos siellä maatilalla harjoitetun eläintuotannon olosuhteessa tapahtuu sellainen muutos, ettei niitä valitun toimenpiteen ehtoja enää voida toteuttaa. Tai sitten se, että se keskimääräinen eläinmäärä vähenee sen pysyvästi alle sen 15 eläinyksikön. Että tosiaan nyt on hyvä aika pohtia päivittää ne hyvinvointisuunnitelmat, jos niitä ei ole vielä päivitetty, että tosiaan viime vuonna
tehty hyvinvointisuunnitelma, varsinkin jos se on nyt tehty sinne Ruokaviraston mallipohjaan, niin on hyvä lukea läpi, tehdä sinne ne tarvittavat muutokset ja sittenhän siinä ylhäällä on se päiväyskohta, niin päivätä se, että se on nyt käyty läpi ja tehty muutokset, niin se on sitten ihan käy tosiaan tähän liitteeksi hyvinvointisuunnitelmaan, mutta tosiaan, että sen täytyy myös tarkistaa ja lukea läpi. Ja muutenkin uudelleen vielä miettiä, että kaikki toimenpiteet, mihin aikoo sitoutua, niin on tilalla mahdollista sitten toteuttaa sen koko vuoden ajan. Kiitoksia. Tässä tämmöinen kertaus näistä EHK-toista tälle vuodelle. Sitten mennään päivän ohjelmassa eteenpäin ja nyt mennään muiden eläintukien ja palakkioiden maailmaan ja maaseutuyksikkökasekasta Hautamäen Jukka on näistä meille puhumassa. Ole hyvä. Mennäänpäs heti, mulla on tässä aiheena nämä muut eläintuet ja palkkiot ja siinä on aika paljon semmoista monenlaista palakkiota ja mitenkä niitä haetaan ja tämä sisältö tosiaan yleistä tästä eläintukien hausta ja sitten eläinpalkkioista 2024. Ja, eli nämä käytännössä nämä EU:n eläinpalkkiot ja sitten nämä kaikki kansalliset eläinpalkkiot ja nyt sitten tämä, myös tämä eläinmääräilmoitus niin käydään sitten läpi. Eli melkein kaikki, mitä nyt tässä on mahdollista hakea, että nythän meillä on tietysti tuo kaikki haut ei ole vielä auki, mutta niistä nyt tuossa jäljempänä. Nyt on niin, että ei voi hakea muuta kuin sähköisesti näitä eläintukia, että ei ole mahdollista hakea paperitse, että kaikki menee sieltä vipupalvelun kautta ja sitten miten se haku on sitten mahdollista, niin pitää olla ne asiointioikeudet sitten vipupalveluun ja jos ei sitten itse hae, niin sitten pitäisi valtuuttaa se neuvoja sitten tekemään sen hakemuksen. Ja se valtuuttaminen tosiaan, tuossa on linkki siihen videoon, että olettaisiin, että tämä materiaali tallennetaan sinne tietolinkin sivuille, niin sieltä voi sitten käydä latailemassa, jos on tarpeen, mutta varmaan Googlestakin löytyy nätisti tuo. Tässä on nämä hakuajat, eli nyt on meneillään tämä eläinten hyvinvointikorvaus ja eläinmääräilmoitus ja sitten nämä eläinpalkkiot. Ja tosiaan tuo alkuperäisotujen kasvattamissopimus on semmoinen, että sitä me ei ihan tarkalleen tiedä vielä, milloin se aukeaa, mutta siellä nyt ne hakuehdot on kumminkin valmiina. Ja pohjoinen kotieläintuki tosiaan avautuu tuossa helmikuussa ja puuhista ja kutuista ja naudoista. Samatikko tuo sika- ja siipikarja tuotannosta irrotettu tuki. Tässä kartta, tämä esitys koskee nyt hyvin pitkälle että se, tukialuetta, että mä en tuohon A- ja B-alueeseen ota mitään kantaa sitten, että miten siellähän on hiukka erilaiset nämä tukimuodot, että niitä varmaan ihan turha tässä koulutuksessa käydä läpi. Tosiaan kaikki nämä tuet, mitä tuossa kartalla niin on haettavissa tällä C-tukialueella. Sen verran voisi tuosta maidon pohjoista tuesta, että siitä ei ole tässä esityksessä paljon asiaa, mutta tosiaan sekin haku sinne aukeaa nyt helmikuussa, että sitten voi tavallaan semmoinen jatkuva haku, että jos tulee uusia maidon tuottajia, niin sitten on mahdollista siellä tehdä sitten vipupalvelussa se hakemus. Ja tuossa on teille linkkinä sitten hakuopas ja hakuehdot, mistä löytyy lisää tietoja siihen hakemiseen ja sitten vipupalveluohjeet, että voi sieltä katsoa, että kuinka se hakemuksen tekeminen onnistuisi sitten. Ja
tuossa linkki maksatusaikatauluun. Mennään sitten näihin eläinpalkkioon EU, joita on täällä meidän alueella, mitä pitää hakea. Siellä Ovipuupalveluun kirjautuu ja hakee sitä tukia. Siellä on tämä Sonnipalkkio ja Teuraskaritse ja Kilipalkkio nyt tässä haussa niin haettavissa. Että myöhemmin tietysti sitten aukeaa se haku sitten tähän pohjoiseen kotieläintukeen, eli siellä on sitten ne palkkiot sitten haettavissa, mutta se oli silloin helmikuussa. Ja palkkiokohtaisen ehtojen lisäksi niin sen hakijan pitää olla aktiiviviljelijä ja noudattaa näitä ehdollisuuden vaatimuksia ja sitten ilmoittaa tämä kaikki hallinnassa oleva maatalousmaa. Peltotukihan on loppuun mennessä, että joko siellä vipupalvelussa tai sitten lomakkeella 102a. Ja noudatettava tietysti näitä eläinten tunnistus- ja rekisteröintivaatimuksia ja varmistaa se, että eläimen tiedot ovat oikein rekistereissä palkkiokohtaisena viitepäivänä. Tämä on niin kuin tämä rekisteri ajantasaisuus ja sitten ne ilmoitusten oikea-aikaisuus, eli se 7 vuorokauden kuluessa, niin ne on semmoisia asioita, missä on, niin kuin, on tullut niihin tukiin sitten tavallaan leikkauksia, että niin se kannattaa niin kuin niihin panostaa ja olla tarkkana, niin, että tekee sen 7 vuorokauden sisällä sen ilmoituksen, niin silloin homma on kohtuu hyvin hallinnassa, kun ne saa ajan tehtyä ajoissa, niin joutuu niitä ongelmia. No sitten tämä viitepäivä, joka nyt oli viime vuonna ensimmäisen kerran käytössä, eli tosiaan viitepäivä koskee näitä EU:n eläinpalkkioita, ei näitä kansallisia kotieläintukia, eli meillä näitä C-alueen kotieläintukia. Ja eläimen pitää olla eläinrekisterissä elossa ja hakija hallinnassa viitepäivänä. Ja tukivuoden aikana eläimestä voi saada vaistaa palkkiot, jota eläimen viitepäivä haltija on hakenut. Ja eläimen tietojen pitää olla eläinrekisterissä oikein sekä viitepäivänä että sen jälkeen tuen määräytymisjakson loppuun asti. Eli tämä sukupuoli ja nämä tulo- ja poistoilmoitukset ja tämmöiset, että ne pitää sitten olla sillä tällingillä, kun ne on siihen viitepäivänä. Ja tosiaan, että se on sitten palkkiokelvoton se eläin, jos se eläin syntyy viitepäivän jälkeen tai eläin syntyy tai tulee tilalle ennen viitepäivää, mutta rekisteröidään eläinrekisteri viitepäivän jälkeen tai viitepäivänä eläimenhaltijarekisterissä ei ole hakenut kyseistä palkkiota. Eli Sonnien viitepäivä on tuo 31.1. Ja Teuraskaritse ja Kilipalkkio viitepäivät, niin 10.1. on se viitepäivä ja sitä ennen syntyneille eläimille. 1.6. on tuolla aikavälillä syntyneille eläimille. Ja tosiaan niin kuin Sonneillahan se viitepäivä on sillä lailla, että tuossa pohdittiinkin sitä asiaa, että jos ajatellaan maitotilaa semmoista, joka ei hae sonnipalkkiota ja ne sonnivasikat menee sinne niin kuin välitykseen, niin niillähän ne yleensä se, milloin se lähtee välitykseen, se on 2-4 viikkoa se sonnivasikka, niin käytännössähän se on vasta niin kuin sille se tuenhaku, jos ajatellaan nyt tätä viitepäivää, mikä tulee tammikuun lopussa, niin se eläinhän haetaan vasta 2025 vuoden puolella. Haetaan se sonnipalkkio, koska sen sonnin pitää olla vähintään se 11 kuukauden ikäinen, niin sehän sitten voi niin kuin helposti laskea, että se on vasta 2025, jolloin sitä haetaan sitä palkkiota.
että tavallaan se maitotilan, jos ei kasvata niitä sonneja ollenkaan, niin siellä ei välttämättä tarvitse sitä huomioida eikä ilmoittautua tuohon sonnipalkkiojärjestelmään. Mutta toki tietysti, että jos siellä joitakin yksittäisiä sonneja on, mitä kasvattaa maitotilaakin, niin varmaan sitten kannattaa nyt tässä haussa sinne ilmoittautua. Mutta ainakin mitä nyt on kokemus on osoittanut, että niitä on paljon semmoisia maitotiloja, jotka on hakenut tätä ja sitten ei ole kumminkaan ollut yhtään palkkion vaatimukset täyttävää sonnia. Mutta pohtikaa tätä asiaa sitten tässä haussa. Ja tosiaan mitään ei haittaa, että varmuuden vuoksi voi hakea, jos tuntuu siltä vähänkään. Että. Niin tosiaan tuo vähintään 11 kuukauden ikäinen ja sitten tuo tilallapitoaika, eli tukivuonna maatilalle yhtiöjaksoksi vähintään 60 vuorokautta sen jälkeen, kun ikävaatimus on täyttynyt. Ja tämmöinen tuotantotapa, että maatila on myytävä sonneja eloon tai teuraaksi ja muutoinkin noudatettava tavanomaista tuotantotapaa. Ja sitten palkkio maksetaan ensimmäiselle tuenhakijalle, jolla tukiehdot täyttyvät ja kerran eläimen elinaikana. Ja sitten jos sillä on maksettu vaikkapa ulkosaariston noutopalkkiota, niin silloin ei makseta sitä sonnipalkkiota. Ja kahdessa eräässä tulee tuo maksu, eli nyt ensimmäisessä eräässä maksetaan niin, jolla se tilallapitoaika on täyttynyt viimeistään 15.9. Että nythän tässä on tulossakin se vuodelta 2023 se ensimmäinen maksu tässä aika piankin. Joo, eli tosiaan tuo tilallapitoaika sonnipalkkios, että pitäisi olla tosiaan maatilalla yhtäjaksoisesti vähintään 60 vuorokautta. Se ei lähtien, kun tuo ikävaatimus on täyttynyt, eli se 11 kuukautta. Ja tilallapitoaika alkaa tukivuonna ensimmäistä, jos sonni on aikaisemmin täyttänyt 11 kuukautta. Tai siitä päivästä, kun sonni täyttää 11 kuukautta. Tai ostopäivästä seuraava päivä, kun 11 kuukautta täyttänyt sonni siirtyy tilalle. Ja sitten tietysti sen tilalle pitää ajan jälkeen sonni voi poistaa. Ja tuo nyt tietysti, että jos se sattuu se sonni vaikka kuolehen silloin tilallapitoaikana, niin silloin sitten ei sitä palkkiota makseta. Ja teuraskaritsi ja kilipalkkiossa, niin siellä on tämmöinen enintään 12 kuukauden ikä ja ruhopainoltaan vähintään 18 kilon painoinen pitää olla poikimaton lammas. Ja tilallapitoaika sitten vähintään 10 vuorokautta ennen teurastusta. Ja teuraskilissä on muuten ihan sama, mutta se on 10 kilon painoinen, eli vähän keviämpi sitten tietysti. Vuohet on muutenkin pienempiä eläimiä. Ja teuraskaritsa ja teuraskili on oltava teurastettu Ruokavirastolle ilmoittautuneessa teurastamossa ja ne löytyy sieltä Ruokaviraston verkkosivuilta sitten. Ja tosiaan lammas- ja vuohirekisteri tietojen perusteella maksetaan tukivuonna tämä palkkio yhdessä erässä ja sitten viimeiselle tuenhakijalle, jolla ne tukiehdot täyttyy. Ja tässä on tosiaan tuo havainnollisesti vielä tämä tilallapitoaika sitten. Eli kaksi niitä viitepäivää. Sitten mennään pohjoiseen kotieläintukeen naudoista, uuhista ja kutuista. Se ei ollut kansallinen tuki. Se on nyt se hakuaika, mikä alkaa tässä helmikuussa ja siihenkään ei mitään muutoksia ole tullut, mutta valtioneuvoston asetusta ei ole annettu, että me ei tiedetä ihan niitä tukisummia, mutta varmaan hyvin pitkälle samanlainen kuin viime vuonna. Että mä näytän tuossa lopuksi sitten sen, mitä on ollut viime vuonna sitten. Ja tosiaan toi, että 5 hehtaaria täällä maatalousmaata ja maatalousmaata on pellon pysyvän kasvi ja pysyvän nurmen alat, pois lukien metsälaitumet. Ja meidän alueella
C-tukialueella maksetaan nautarekisterin perusteella, eli liharatuisista emolehmistä, jotka on vähintään kerran poikineet. Ja käytetään yksinomaan vasikoiden tuottamiseen ja vasikat kasvattaa lihantuotantoa tai emolehmätuotannon lisäämiseen. Tuossa on nuo rodut sitten, mitä sitten on. Sitten tietysti, että jos on näitä suomenkarjan tai simmentaalrotuisia emolehmiä, niin sitten pitäisi se käyttötapa olla muu kuin maidon tuotanto. Ja sonneistahan maksetaan sitä 6 kuukaudesta 20 kuukauden tämä pohjoista kotieläintukia. Ja edelleen teurashiehoista, joiden ruhopaino on vähintään 170 kiloa. Ja tilallapitoaika pitää olla 10 vuorokautta ennen teurastusta. Tässä tietysti voi huomioida sen, että sehän voi alkaa sitten viime vuoden puolellakin se tilallapitoaika, että tämä on niin kuin väliempi, kun tämä on tätä kansallista palkkiota sitten nämä tilallapitoajat ja muuten on niin kuin erilaisia. Että toki sitten siinä on sitä vähän muistettavaa enemmän sitten, miten se käyttäytyy missäkin tuessa sitten tämä esimerkiksi tämä tilallapitoaika. Ja C3-C4 tukialueella teurassonneista, joiden ruhopaino on vähintään 220 kiloa. Että siinä on myös tuo 10 vuorokauden tilallapitoaika. Meidän aluehan on niin kuin C2-tukialue, että missä me nyt tällä hetkellä esimerkiksi täällä Veteellisä ollaan ja Keski-Pohjanmaalla muutenkin. Pohjoista kotieläintukea maksetaan uuhista ja kutuista ja lammas- ja vuohirekisterin perusteella. Ja silloin hakijalla pitää olla noiden kuttujen osalta pitää olla semmoinen sopimus kutuimaitoa jalostavan laitoksen kanssa ja sitten hyväksytty elintarvikehuoneesta tai on pitänyt tehdä ilmoitus elintarviketoiminnasta toiminnan rekisteröimistä varten. Tähän vissiin onkohan nyt tullut ihan hiljattain ohjetta sitten, että miten tuo asia tapahtuu. Että sitäkin voidaan sitten tutkia, jos jollakin tämmöinen keissi on menossa. Erikseen sitten sika- ja siipikarjatalouden tuotannosta irrotettu tuki, eli sekin hakuaika on nyt sitten helmikuussa alkaa tuo 12. päivä ja päättyy sitten 5. päivä maaliskuuta. Ja siellä tosiaan tuen myöntämisen perusteena on tämä vahvistettu viitemäärä ja vähintään 5 hehtaaria sitä maatalousmaata, joka pitäisi sitten ilmoittaa tuohon 15. kesäkuuta mennessä nyt tähän vuoteen. Ja pitäisi täyttyä tuo eläintiheysvaatimus, eli 0,35 eläinyksikköä per hehtaari. Ja toki sitten nämä kansallisen kotieläintukien yleiset vaatimukset, eli ikävaatimus, joka on sitten, että pitää olla vähintään se 18 vuotta täynnä. 18 vuotta ja sitä vanhemmat voi saada. Tosiaan tuki maksetaan viitemäärän perusteella euroa per viitemäärän EU ja ne niin kuin vahvistetaan nyt valtioneuvoston asetuksella, että sitten kun se nyt tässä ne saa sen tuolla käsiteltyä valtioneuvostossa, niin sitten saan tietää. No, ei nyt varmaan niihinkään mitään valtavia muutoksia, en oikein usko, että tulisi, että valitettavasti. Alkuperäisrotujen eläinten kasvattamissopimus. Tähänkään ei hakuaikaa ole vielä varmistunut. Sekin haetaan sitten siellä vipupalvelussa ja tiedotetaan tietysti heti, kun se on tiedossa. Ja siellähän on nyt sitten, kun tämä hyvinvointilainsäädäntö on muuttunut, niin sen sopimusehtojen vähimmäistasot muuttuvat. Että tosiaan tästähän tulee nyt tässä tämänkin päivän myöhemmin luennoidaan tästä hyvinvointilaista, niin ehkä sieltäkin saattaisi tulla jotain vinkkejä, että mitä asiaa tähän olisi sitten muuttunut. Mutta että muita muutoksia ei tähän alkuperäistujen kasvatukseen ole tullut. Ja sopimusehdothan on jo saatavilla sitten Ruokaviraston sivuilta, niitä on pitänyt jo noudattaa tuosta vuoden alusta lähtien. Tuossa on
tuen määrät sitten tähän alkuperäisrotujen kasvattamissopimukseen. Hakemuksen pakollisia liitteitä, eli naudoilla kantakirjatodistus ja lampailla alkuperäisrotu tukilista ja sitten Suomen lampailla ja Kainuun lampailla, harmaa lampailla varmaan on niitä. Ja sitten nettikatrassovelluksen ja Ahvenanmaan lampailla nettikatrassovelluksen tai Föreningin Ålandsfärdyhdistykseen. Ja sitten jalostussuunnitelma pitäisi olla sitten. Näitä voihan sitten tutkia erikseen, jos teillä on näitä. Että meillähän näitä lammastiloja valitettavasti ei kovin paljon ole. Että pitää niitä vähän tutkia myöhemmin. Ja vuohella on sitten myös tämä, pitää olla liitteen alkuperäisrotu, lillistä jalostussuunnitelma, ja hevosilla ei sitten tarvitse olla liitteitä. Ja maatiaiskana parvella pitää olla tämmöinen todistus Luonnonvarakeskuksen ylläpitämä maatiaiskana ja säilytysohjelma. Sitten jos joutuu sopimuseläimen poistamaan, että tämä on niin kuin vuoden mittainen tämä sopimus, niin niistä pitäisi aina ilmoittaa sitten, jos poistaa se eläimen. Ely-keskuksen kirjallinen vapaamuotoinen ilmoitus ja mahdollisimman pian viimeistään 14 päivän kuluessa. Ja tietysti sitten hylätään sopimuksesta, jos ei ole ilmoittanut sen poistosta määräajaa sitten eläinkeskukseen, että eläinrekisteri. Ja korvaava eläimen, jos lähdetään korvaan sitä eläintä, niin se pitäisi tietysti olla sitten sillä tilalla jo vähän tavallaan niin kuin valmiina sitten se eläin. Että aika harvalla varmaan tämmöinen tilanne olisi, mutta saattaa joillakin olla. Mutta siitäkin pitää nyt sitten ilmoittaa 2 viikon sisällä sitten ELY-keskukseen, jos löytyy tilalla korvaava eläin heti ilmoitusta. Eläinmääräilmoitus vuoden 2023 eläimistä. Nythän se on siellä auki ja tosiaan se voi koskea sitten, jos sulla on eläinten hyvinvointikorvaus sijoista ja siipikarjasta ja sitten jos sulla on luonnonmukaisen korvaus siipikarjasta. Tai sitten sika- ja siipikarjatalouden tuotannosta hyväytettyä tukea siipikarjasta, jos tämmöisiä on, niin silloin se eläinmäärä ilmoitus voi olla, että se pitää sitten sinne tehdä. Mutta jos on niin nautoja, lampaita tai vuohia, niin sitä ei tarvitse, ne saa sitten sen tiedon suoraan sieltä eläinrekistereistä. Ja sitten tämmöinen, että jos käyttää tämmöisen yhteisön eläimiä siinä eläintiedon laskennassa, niin silloin pitäisi aina tehdä se eläinmääräilmoitus. Tosiaan tuo sikojen ilmoittaminen, että silloin pitää tehdä, jos on hakenut sitä eläinten hyvinvointikorvausta sijoista ja ilmoita jokaisen kalenterikuukauden ensimmäisen päivän sikamäärä eläinryhmittäin. Voit ladata ilmoituksessa tarvittavat tiedot suoraan sikarekisteristä siellä sovelluksessa sitten. Tällainen uusi asia, että jos on hakenut korvausta lihasikojen olosuhteiden parantaminen toimenpiteistä, niin silloin pitäisi ilmoittaa nuo hännänpureimien määrä sitten. Sekin tieto on siellä teurastamon toimittamassa teurasilmoituksia sitten. Sikoja ei tarvitse ilmoittaa, jos käyttää sikoja luonnonmukaisen tuotannon korvauksen tai sika- ja siipikarjatalouden tuotannosta irrotetun tuen laskennassa, että ne saadaan suoraan siitä sikarekisteristä sitten. Siipikarjassa se ilmoitus pitää tehdä, jos on hakenut sitä hyvinvointikorvausta ja luonnonmukaisen tuotannon korvausta ja käyttää tilaa siipikarja eläinmäärää korvauksen eläintiheyslaskennassa. Ja sika- ja siipikarjatalojen tuotannosta irrotettu tukea ja käytä tilaa siipikarja eläinmäärää tuen eläintiheyslaskennassa. Sitä voitte lukea, jos teillä on broiler-tiloja. Yhteisöeläimistä
se on tämmöinen erillinen yhteisö, jolla on näitä eläimiä sitten, niin tuossa luonnonmukaisen tuotannon korvauksessa, niin voi pyytää sinne eläinmääräilmoituksella, että eläintiheyden laskennassa huomioidaan tämä yhteisömuotoisen yrityksen nautojen, lampaiden, vuohien, sikojen tai siipikarjan eläinmäärät. Silloin pitäisi silloin ei tietysti se yhteisö ei voi hakea sitä luonnonmukaisen kotieläintuotannon korvausta niistä samoista eläimistä sitten. Ja sitten pitää ilmoittaa tämä eläinmääräilmoituksella tämä määräysvaltaa käyttävä henkilön nimi, tilatunnus ja eläinmäärä. Että sitten tuossa sika- ja siipikarjatalouden tuessa, niin irrotetussa tuessa, että jos hakee tukea yhteisönä, niin voi pyytää eläinmääräilmoituksella, että eläintiheyden laskennassa huomioidaan nämä yhteisön osallisen hallinnassa olevat siat ja siipikarjat. Silloinkin ilmoitetaan nämä määräysvaltaa käyttävä yhteisön määräysvaltaa käyttävä henkilön nimi ja tilatunnus eläinmäärä. Ja sitten vastaavasti, että jos hakee luonnollisena henkilönä ja olet määräysvaltaa käyttävä osallinen siinä yhteisömuotoisen yritykseen, niin voi ilmoittaa yhteisön siipikarjan omalla eläinmääräilmoituksena. Silloin ei yhteisö voi hakea tätä sika- ja siipikarjatalouden tuotannosta ilmoitettua tukea. Ja lisäilmoituksen liitteeksi tarvittaessa todisteet osallistujille, joilla on määräysvalta yhteisöstä. Nämäkin on tietysti semmoisia koko ajan lisääntyviä asioita, mutta toki niin kuin voihan erikseen tutkia sitten, jos on, mitä tarvitaan sitten, jos tämmöinen tilanne on vastassa. Tässä on nyt näitä, meillähän tosiaan tuo kansallisen tuen valtioneuvoston asetus Suomessa, sitä ei ole vielä vahvistettu, niin nämä on vähän semmoisia suuntaan antavia, että toki nuo EU:n tuet on semmoisia, että ne on kyllä niin kuin vahvistettuja, että ne pitää paikkaansa tuo esimerkiksi tuo sonnit ja teuraskaritsa ja kilipalkkiot, mutta nämä muut on vielä odotellaan, että milloinka tuo valtioneuvosto asian käsittelee. Saahan tietää ne tarkat summat, mutta oletettavasti ei mitään valtavia muutoksia näihinkään olisi tulossa. Kiitoksia. Tässä oli tämmöinen aikamoinen sekameteli soppa, että itestä ainakin tuntuu, että varsinkin tuo viitemäärä selekkaus, mikä tässä tuli jo viime vuonna käyttöön, niin se oli sillä lailla, että se laivaan suunta kääntyi vähän semmoisen karikkoisempaan suuntaan, mutta toki aika hyvin on mennyt kuitenkin viime vuoden 2023 tuen alku, että ehkä se ei kuitenkaan niin paha ollut, mutta voisin tässä varaa vähän yksinkertaistaakin näitäkin. Kiitoksia. Uusien asioiden pari, ja nyt tulee tosiaan sitä uutta tietoa meille, ja sitten on meille puhumassa Kilholman Jenni. Jenni, sä oot uusi kasvo varmasti monelle, niin ilman muuta saat esitellä itse, että vähän mistä tuut, ja oot nyt sitten MTK:lle tullut hommihin, niin kyllä vain. Saamaa taustaa, niin tulee kentälle. Ja väille tutuksi. Sen jälkeen saat mennä sun aiheeseen. Ole hyvä. Joo, kiitos paljon, Niko. Joo, tässä vähän tämmöiset kalvosulkeiset tiedossa, kun on lakitekstistä kysymys. Toivottavasti saan sen nyt. Ei tule liian tylsää. Mutta joo, tosiaan, että mä oon Jenni Kilholma. Olen tässä ollut Leena suojalla, kun jäi ansaitulle eläkkeelle tuossa kesällä, niin astuin sitten hänen isoihin saappaisiinsa 1.10. Eli aika keltanokka vielä näissä hommissa, mutta tulen tuolta Ruokavirastosta. Olin siellä vientitehtävissä, olin vientijaoston päällikkönä, ja siellä mun tiimini, 13 hengen tiimi siellä neuvotteli tällaisia niin kuin vientilupia suomalaisille elintarvikkeille, joita vietiin Euroopan ulkopuolelle. Sen lisäksi mä oon ollut ulkoministeriössä myöskin näissä vientitehtävissä. Olin Etelä-Afrikan Suomen suurlähetystössä 3,5 vuotta ja olen tehnyt myös eläintautivalvonnan tehtäviä, ja sitten olin jonkin aikaa silloin
urani alkuvaiheissa tuolla Pohjois-Savossa lehmälääkärinä ja vähän pieneläinpraktiikkaakin tehnyt, mutta aina ei tiedä, mihin se elämä vie, niin nyt viranomaisteista teidän kautta tullut nyt sitten tänne MTK:lle, tämä tehtävä sillä lailla kiinnosti, kun mun isä on maitotilalta kotoisin ja sielläkin lehmistä sitten luovuttiin jo muutamia vuosia sitten, niin ajattelin, että ehkä tällaisessa edunvalvonnan tehtävässä voisin jotenkin tukea meidän tilallisia, eli teitä, että pysyisi ruoantuotanto Suomessa elinvoimaisena ja hyvinvoivana. No, mutta se siitä. Tosiaan tänään olen puhumassa tästä uudesta eläinten hyvinvointilaista, joka astui voimaan tuossa vuoden alussa. Eli sehän oli vuodelta 1996 tuo eläinsuojelulaki, joka oli jo auttamattomasti vanhentunut, ja tämän uuden lain nimi on nyt sitten laki eläinten hyvinvoinnista. Mä laitoin tuon linkinkin siihen, saatte nämä kalvot sitten tämän jälkeen, niin toivottavasti pääsette sitten noista linkeistä katselemaan. Siellä on vähän muitakin materiaaleja. Eli taustallahan tässä nyt on se, että tosiaan tämä vuoden 96 laki oli jo kovin vanhentunut ja monien muutosten myötä siitä oli tullut vähän sellainen sillisalaatti, joten ainakin itse pidän hyvänä, että nyt tuli tällainen uusi selkeä laki. Eli taustalla on tällaiset kaksi pääsyytä, miksi tätä lakia alettiin nyt uudistaa. Eli sinne lisättiin tämmöistä niin kuin eläinten suojelun edistämistä ja eläinten kunnioituksen ja hyvän kohtelun lisäämistä. Se oli tässä niin kuin taustalla. Ja sitten myöskin tämä, että tulee selkeäksi, että ihmisen hoidossa olevan eläimen tulisi voida toteuttaa olennaisia käyttäytymistarpeitaan, mitkä toki nämähän asiat ovat aika lailla itsestään selviäkin. Mutta tämä ei ole ainoa laki, joka muuttuu, vaan tämän seurauksena muitakin lakeja tulee muuttumaan. Esimerkiksi eläinlääkärin ammatin harjoittamisesta annettu laki. Sinne tulee tämmöistä esimerkiksi eläinlääkärin ilmoitusvelvollisuutta. Siihen tulee muutoksia. Kalastuslakiin tulee muutoksia tämän uuden hyvinvointilain myötä. Ja erinäisiä teknisluontoisia muutoksia tulee muun muassa rikoslakiin, eläinten kuljetuslakiin, metsästyslakiin, tähän niin sanottuun koe-eläinlakiin, luonnonsuojelulakiin ja jalostuslakiin. No, mikä sitten muuttuu? Jos tällä tavalla järjestyksessä mennään, niin sinne on tullut tämmöinen uusi eläinlajilista, että mitä eläimiä ihmiset saavat pitää niin kuin tuotantoeläiminä, seurata- ja harrastuseläiminä ja myös sirkuksissa, mikä on ihan hyvä asia. Sitten mikä on aika iso muutos, tulee näitä vaatimuksia pitopaikkaan, eli tämmöinen jatkuva paikalleen kytkeminen pysyvässä pitopaikassa kielletään tietyn poikkeuksin. Eli eläinten liikkumista ei saa rajoittaa niin, että sillä eläimellä ei ole mahdollista kääntyä ympäri. Ja lisäksi tulee tämä porsitushäkkien rakentaminen ja käyttöönotto, se kielletään. Ja tämä tiineytyshäkkien kielto tulee 12 vuoden siirtymäajalla. Lisäksi tulee tässä pykälässä 121 uusien parsinavettojen rakentaminen ja käyttöönotto kielletään. Eli 5 vuoden siirtymäaika tulee tähän, eli muiden nautojen kuin maidon tuotantoa varten pidettämien lehmien ja hiehojen sekä hevosten jatkuva kytkentynä pitäminen kielletään. Mutta toiminnassa olevia parsinavettoja ei siis kielletä, niitä voidaan käyttää siis käytännössä käyttöjen loppuun asti. Ja semmoinenkin yksityiskohta, että jos on rakennuslupa jo vireillä varsinavettaan, niin sen saa tehdä, että sitä ei nyt tällä tavalla yhtäkkiä kesken kaiken kielletä. Ja sitten semmoista kysymyksiä mulle on tullut myös tämmöisestä niin kuin vanhoista parsinavetoista, että voiko niitä ottaa vielä uudelleen käyttöön. Mutta tuolta ministeriöstä asti sitä kysyin, niin
se menee näin, että vain sellainen parsinavetta, joka on ollut toiminnassa lain tullessa voimaan tammikuun alussa, voidaan niin kuin käyttää. Eli ne parsinavettaat, jotka ovat tyhjillään ja jossa ei ole ollut toimintaa vuoden vaihteessa, niin siellä ei saa enää aloittaa parsinavetta toimintaa. Näin, tämmöistä tietoa tuli sitten sieltä. Sitten mikä on myös uusi asia, on tämmöinen erilliset käsittelytilat. Eli pitää, eläintenpitopaikoissa on oltava tämmöiset käsittelyn mahdollistavat ja erilliset sairastilat. Ruokavirastosta on siitä myös ohjeistus tullut, niin laitoin sieltäkin linkin, niin voitte sitäkin sitten rauhassa lukea. On vähän pieneksi mennyt tämä teksti, toivottavasti näette. Eli se tarkoittaa sitä, että eläinten pysyvässä pitopaikassa pitää olla välttämättömät tilat ja välineet ja tarvittaessa tämmöiset sairastilat eläinten hoitoa ja eristämistä varten. Ja tuo pysyvä pitopaikka on siis sellainen Ruokaviraston tulkinnan mukaan, jossa eläin viettää aikaansa pääosan vuorokautta. Se voi tarkoittaa sitä, että näihin pitopaikkoihin saattaa tulla tarve hankkia uusia laitteita ja tehdä rakenteellisia muutoksia, mutta myös huomiona, että myös tämmöisiä niin kuin olemassa olevia tiloja ja kiinnipitovälineitä voidaan varmastikin usein käyttää, että se on aika tapauskohtaista sitten. Eli esimerkiksi niin kuin lihanautatiloilla tämä voi tarkoittaa jatkossa käsittelyhäkkiä, jota eläimet saadaan niihin kiinni ja niiden liikkumista rajoitettua. Ja perusteluna tässä nyt on se, että näiden asianmukaisten tilojen ja välineiden avulla tämmöiset tarkastimiset ja erilaiset käsittelyt, kuten vaikka korvamerkkien asettaminen ja näytteenotto helpottuu. Ja sitten riippuen eläinlajista tai eläintenpitomuodosta pysyvässä pitopaikassa pitää myös olla tilat eläinten lepäämistä ja mahdollista eristämistä varten. Esimerkiksi sikaloissa ja navetoissa on oltava sairaskarsinoita. Mutta sitten taas toisaalta jonkinlainen maalaisjärkikin tässä on, eli esimerkiksi broilerikasvattamoissa ei nyt toki tarvitse olla sairastiloja, koska siellähän yksittäiset tai tämmöiset sairastuneet ja vahingoittuneet eläimet yleensä toki lopetetaan hoidon sijasta. Ja tämä koskee myös sitten harraste- ja lemmikkieläimiä. Ja tähän väliin mä sanoin, että mä en itse asiassa näe tuota chattia, että jos sinne tulee jotain kysymyksiä, niin katsotaan sitten tämän näiden mun kalvosulkeisten jälkeen. Se seuraava asia, mikä on iso muutos, on tämä pykälä 21, eli jatkuvan vedensaannin vaatimus. Eli no, riittävä vedensaanti on tietenkin eläinten fysiologinen perustarve, ja siitä huolehtiminen on toki olennainen osa eläinten pitoa, mikä on aika selvä juttu. Ja erityisesti niin kuin linnut ja nisäkkäät on herkkiä rajoitetun vedensaannin aiheuttamille ongelmille, joten tällä uudella pykälällä nyt pyritään ennaltaehkäisemään tämmöisiä mahdollisia ongelmia. Tämmöiseen niin kuin lyhytaikaiseen tarhaamiseen ei sovelleta tätä jatkuvan vedensaannin vaatimusta. Tämmöistä ohjeistusta on tullut sieltä Ruokaviraston puolelta, eli tämä vesi voidaan tarjota vesiastiasta, vesinipasta, kupista tai järjestelmällä tälle eläimelle pääsy juomaan sopivasta luonnonvesistöstä, ja vesi ei saa jäätyä pakkasjaksojen aikana. Ja tämä säännös koskee nyt aika laajaa eläinjoukkoja, jolle ei aiemmin ole vaadittu tätä jatkuvaa vedensaantia, kuten kissat, koirat, muut seuraeläimet, hevoset ja naudat. Eli tähän on syytä, tämähän on nyt jo voimassa, eli tähän kannattaa sitten kiireen vilkkaa kiinnittää huomiota. Eli esimerkiksi ulkotarhoissa, no ehkä just niin kuin koiriin ja linnut ja hevoset, niin pitäisi mahdollisesti tarvitaan lämmittäviä vesikuppia talvella. Ja tämä on myös Ruokavirastolle tultu tieto, että veden saannin toteutumista valvotaan
tämän vuoden alusta lähtien eläinsuojelutarkastuksen yhteydessä. Joitakin poikkeuksia siihen on. Tässä on pitkä litania niitä. Esimerkiksi vastasyntyneet ja kuoriutuneet eläimet, luonnonvaraiset eläimet, jos on tämmöisiä eläinlääketieteellisiä syitä, poroja ja niin edelleen. Eli näitäkin, tämä lista löytyy myöskin sieltä Ruokaviraston ohjeistuksesta. Ja vielä litania muutoksia. Nämä kivuliaat toimenpiteet, niistä tulee jatkossa käyttää kivun lievitystä. Tämmöinen uusi toimenpideasetus tuli myös voimaan 1.1. ja siihen myös niin kuin MTK:n toimesta laitettiin aika pitkähkökin lausunto, että mitä me toivoimme siihen. Ihan kaikkea siihen ei vielä ehkä ihan saatu läpi, mutta parhaamme yritettiin. Sieltä tosiaan tulee vielä yksityiskohtaisempia säännöksiä näihin eläimille tehtäviin toimenpiteisiin. Ja aika iso juttu tässä on se, että sikojen kirurgien kastraatio kielletään 12 vuoden siirtymäajalla. Eläinjalostusta, siihen liittyvää sääntelyä tarkennetaan. Siihen on myös tulossa ihan asetus. Tämmöisiä luonnonvaraisten eläinten hoitoon, siihen on tullut muutoksia. Luonnonvaraisten eläinten hoitolatoiminnan harjoittamiseen, eläintarhoihin ja tähän koiran ja kissanpentujen pentutehtailuun halutaan nyt todenteolla pureutua ainakin näin lakitasolla ja yritetään estää se. Eläinten teurastukseen tulee muutamia muutoksia, eli eläin on aina tainnutettava ennen verenlaskua. Ja se koskee myös uskonnollista syistä todettavaa tämmöistä erityisteurastustapaa, niin kuin halal ja kosher, mutta myöskin yksityiskäyttöön teurastettavaa siipikarjaa. Lisäksi hevosten ja koirien pitovaatimukseen tulee muutoksia. Siihenkin on Ruokaviraston sivuilla ohjeistuksia. Tuosta pääsee, tuon linkin kautta pääsee niihin ohjeistuksiin. Sitten mä sen tarkemmin niihin nyt pureudu. Tämän eläinten hyvinvointilain lisäksi on 1.1. myös päivitettiin parsinavetassa elävien nautojen ja hiehojen jaloitteluvaatimusta. Eli tähän on tullut uusi talvijaloitteluvaatimus. Eli toi entinen 60 päivän kesäaikainen jaloittelu touko ja syyskuun välillä. Ja sen lisäksi on tullut tämmöinen 1.10.–30.4. suoritettava 30 päivän talvijaloittelu, niin sanottu talvijaloittelu. Tämä on nyt uutena. Siihen on mahdollisuus hakea poikkeusta avista, niin kuin on aiemminkin ollut tuohon jaloitteluvaatimukseen, mutta soittelin sinne aviinkin, niin tuossa on vielä vanhaa tietoa siellä heidän sivuillaan, niin he ilmeisesti odottavat myös Ruokaviraston ohjeistusta, että tuleeko siihen jotain uusia kriteereitä, että milloin voi hakea poikkeusta talviaikaisesta jaloittelusta. Ja sellainen tuohon vielä, että tuo jaloittelutilan pinta-ala on oltava vähintään 6 neliömetriä siellä pidettävää nautaa kohden. Pinta-alan on oltava kuitenkin vähintään 54 metriä. Ja just joulun alla tuli ministeriöstä tiedote, eli tämä talvijaloitteluvaatimus astuu voimaan sitten vasta lokakuun alussa, että sen verran on nyt aikaa valmistautua siihen. Sitten noista asetuksista jo ehdin vähän mainitsin, niin sellainen huomio, että tämän vanhan eläinsuojelulain nojalla on annettu useita eläinlajikohtaisia asetuksia, niin ne ovat nyt voimassa toistaiseksi ja niitä kumotaan sitä mukaan, kun uusia asetuksia, jotka sitten viittaa suoraan tähän uuteen lakiin, kun niitä valmistuu. Ja ministeriöstä sain tämmöiset tiedot, että nämä nyt on siellä valmistelussa ja ilmeisesti tänä vuonna suurin osa tulossa. Eli toi nauta-asetuksen kokonaisuudistus, eli siitä on tulossa ilmeisesti nyt kuuleminen kaikille sidosryhmille, eli tämä on tämä asetus nautojen suojelusta. Turkisasetuksesta on tulossa kanssalausunto. Tämä asetus kanojen suojelusta,
siitä on tulossa jotain muutoksia liittyen tuohon poikaskasvatukseen. Vielä ei olla kuultu, että mitä muutoksia ne on. Broileriasetusta muutetaan ja siinä erityisesti näitä teuraspainokertoimia päivitetään ja sitten tulee tämä broilerikasvattajan pätevyysvaatimus myöskin asetustasolle. Ja hevosten ja tuotantokanien asetukset muuttuu ja tosiaan sitten tämä eläinten jalostusta koskeva asetus. Viimeisen tiedon mukaan se aloitetaan vasta niin kuin ensi vuonna ja mä ymmärsin, että se olisi sitten niin kuin 2025. Se on aika iso paketti myöskin. Mutta tässä oli nyt nämä, niin kuin, vähän yritin hiukan tiivistää, aika paljon asiaa nyt tuli, mutta ehkä nyt semmoisen kevennyksen tähän loppuun nyt voi laittaa, kun tässä nyt on paljon tuolla Brysselissäkin ollut ikäläisten kollegojen kanssa yhteydessä, niin kyllä nyt suomalaisilla tuotantoeläimillä on oikeasti siis hyvät oltavat, että ihan välillä kauhistuttaa, että mitä siellä muualla onkaan, mutta yksi semmoinen tosi hieno indikaatio on Ruokavirasto muiden organisaatioiden kanssa julkaisee tämmöisen FinResPet-raportin. Nyt uusi tuli just vuoden lopussa, eli tämä on tämmöinen, missä tutkaillaan Suomessa käytettäviä niin kuin, eläinlääkkeenä käyttäjä antibiootteja. Ja nyt 22 tuotantoeläimille käytettiin vähiten antibiootteja koskaan aikaisemmin ja kansainvälisesti verrattuna ja EU-indikaattorillakin siis Suomella menee tosi hyvin. Ja tämähän on ihan siis hyvinvointi-indikaatiokin, koska terve ja hyvinvoiva eläin ei niitä antibiootteja tarvitse. Eli hyvä te. Mutta näihin sanoihin lopetan tämän oman esitykseni. Kiitos kun jaksoitte kuunnella. Ja nyt sitten mennään valvontapuolelle. Valiovun Kristiina on kertomassa sitten meille kotieläinvalvonnan painopisteistä ja miltä ne nyt vuonna 2024 näyttää. Joo, Valiovun Kristiina on tosiaan Pohjanmaan elystä ja eläinvalvonta vastaavana on täällä meidän elyssä. Ja tarkoitus olisi vähän käydä noita valvontoja läpi ja tavallaan samat painopisteethän siellä on aina vuodesta toiseen. Ja niin Ruokavirastohan tekee noihin valvontoihin aina nuo otannat, ja niissä on aina se tänäkin vuonna se vähintään 5% kaikista tukityypeistä, mikä tulee valvottavaksi. Ja sehän koskee sitten noita eläinpalkkioita ja pohjoista kotieläintukia ja hyvinvointikorvausta. Ja sitten tunnistamisen ja rekisteröinnin valvonta on 3%, ja se on sitten eläinlajikohtaista. Eli siellä on sitten nuo kaikki naudat, lampaat, kutut, siat ja kanat ja kalkkunat, vuohet, mitkä lukeutuu niihin. Ja tuossa tunnistamisessa ja rekisteröinnissä tulee myös semmoisia, jotka ei ole hakenut tukia, ja semmoisiakin, jotka sitten on ihan asiakasnumerolla, että ei ole niin kuin tilaa tunnustakaan, niin nekin lukeutuu tuohon sitten tuohon tunnistamiseen ja rekisteröinnin valvontaan, mitä tehdään. Ja sitten ELY-keskus tietenkin tekee myös omaa otantaa tarpeen mukaan. Ja se tarpeen mukaan sitä, että jos tuossa tunnistamisessa ja rekisteröinnissä on jotain ja sitten suomataan samalla jotain palkkioihin liittyvää tai alkuperäisrotuihin tai hyvinvointikorvaukseen, niin sitten niin laajentetaan sinne otannalle. Ja toki sitten aina välillä tulee ilmoituksia eläinlääkäreiltä tai teurastamoilta tai meijeristä. Ja sitten arvioidaan sitä, että onko tarpeellista ottaa omalle otannalle ja tehdä. Ja sitten toki aina välillä on semmoisia, jotka on vähän niin kuin seurannassa, että jolla niitä puutteita on ollut. Ja niin jos ei ne tule sitten tuossa Ruokaviraston otannalla niin valvottavaksi, niin sitten voidaan ottaa omalle otannalle siitä. Ja Ruokavirastollahan sitten joka vuosi vähän vaihtelee se, että mitä he sitten painottaa noissa otannoissa, että aina tulee sitten niin kuin ne näkyville, että mikä,
mihin kategoriaan on voinut sitten se tila niin, niin sanotusti tipahtaa siinä valvonnassa. Et niitä meillä ei ole vielä tälle vuodelle tiedossa, että mitkä on tämän vuoden painotukset, mutta yleensä nämä on isoja ja pieniä tiloja, semmoisia tiloja, joissa ei ollut valvontaa, tai sitten, että tila on vaihtanut tuotantosuuntaa, tai sitten siellä eläinmäärässä on ollut muutosta, että joko on pienentynyt eläinmäärä tai suurentunut eläinmäärä, niin sekin on yksi semmoinen, joka vaikuttaa. Ja toki sitten semmoiset, joilla on seuraamuksia ollut, niin sitten taas tulee herkemmin sinne otantaan. Ja sitten tosiaan, mitä meillä niin kuin tehdään, niin paljonhan semmoista, mikä sinne tilalle ei näy, mitä tehdään ennakkoon ja sitten sen valvontakäynnin jälkeen. Eli ennen kuin lähdetään edes tiloille ilmoittamaan, niin tarkistellaan noita rekisteröitymisiä eläinpitäjäksi ja sitten noita eläintenpitopaikkoja. Katsotaan sitä eläinmäärää, että pystyy vähän arvioimaan, että kauanko sinne pitää varata sitä aikaa. Ja sitten katsotaan rekistereistä noita tapahtumia ja naudoilla ja lampailla noita korvamerkkitilauksia. Ja sitten taas sijoilla ilmoitusaikoja, että miten ne on mennyt ja onko ilmoitukset tehty. Ja sitten luodaan nuo valvottavat ehdot sinne tilalle ennen kuin lähdetään ilmoittamaan. Ja ilmoitetaan sitten puhelimitse tai yritetään saada kiinni ja voidaan tehdä myös ihan ilmoittamattakin. Ja silloinhan me mennään ihan tilalle konkreettisesti, ajetaan pihaahan ja katsotaan, onko sieltä väkiä paikalla. Ja siitä kun me on ilmoitettu, on se sitten ollut puhelinsoitto tai siinä tilalla ollessa, niin 48 tunnin aikana pitää eläinvalvonnat sitten se aloittaa. Että sitä ei kovin kauas voi siirtää siitä, kun on ilmoitettu. Ja nyt on sitten tullut tuohon tunnistamiseen ja rekisteröisiin ohjeeseen, ainakin luonnoksessa vielä, että sinne voisi mennä sinne eläinsuojaan ilman lupaakin, että katsotaan, mitä se sitten tuo tullessansa. Ja sitten on tosiaan se tilakäyntiä, mitä valvonnan jälkeen. Tosiaan tilakäynnillä totta kai esittäydytään ja laitetaan nuo suojavarusteet. Ja tosiaan meillä on, että sinne tuotantorakennuksiin eläinsuojiin ei mennä ilman tuenhakijan lupaa, tai jos ei ole mukana. Mutta tosiaan nyt tuossa tunnistamisessa ja rekisteröinnissä se on muuttumassa, että sinne vois mennä. Korvamerkit tarkistetaan kaikilta eläimiltä. Sitten lasketaan eläinmäärää. Ja se tapahtuu konkreettisesti tietenkin siellä tuotantotiloissa. Ja silloin sitten myös nuo hyvinvointikorvauksen, mitä pitää kahtua, pinta-alavaatimuksia ja tämmöisiä, niin ne samalla sitten myöskin mitataan. Rekisteritiedot katsotaan, että se on semmoinen, mikä käydään joka kerta läpi, että vaikka se on katsottu pintapuolisesti jo siellä toimistolla, niin sitten ihan paikan päällä. Ja sitten tositteissa menee jonkun aikaa, että tositteet on noita, jos on tilakauppoja tai sitten vaikka on tullut välityksestäkin eläimiä, niin ne tositteet ja sitten mitä on lähtenyt teurastamoon tai välitykseen tai Honkajoelle, niin ne tarkistetaan ja siinä on se puoli vuotta taaksepäin ja jos niissä nyt on jotain puutteita tai ei löydy kaikkia, niin sitten katsotaan taaksepäin koko vuosi. Ja sitten jos siinä merkinnässä ja, tai tunnistamisessa ja rekisteröinnissä on puutteita, vakavia puutteita, niin silloin tulee tilalle jätetään tämmöinen kehotus. Kehotus ja siitä jatketaan sitten sen varsinaisen tilakäynnin jälkeen. Ja sitten tuossa tilakäynnillä voidaan myöskin ottaa noita valokuvia. Ja ne on sitten aina niin kuin viranomaiskäyttö ja tuohon valvontojen havainnointiin ja niiden tueksi, että varsinkin niin vaikka tuossa hyvinvointikorvauksessa, että kun pitää olla tietyt olosuhteet niillä, niin siitä kuvasta näkee, että no onko siellä ollut sitä kuiviketta, minkä verran silloin havaintohetkellä. Ja se ei tarkoita sitä, että aina tarvii kuvata niitä puutteita, vaan voi myös kuvata, että kun siellä on ollut valvontahetkellä ne olosuhteet kunnossa. Että sitten jos tulee meidän jälkeen meidän
työtä tarkastamaan, niin on osoittaa se, että silloin kun me on siellä käyty, niin olosuhteet on ollut tämmöiset. Että se ei ole aina sitä niin kuin puutteiden kuvaamista. Ja tuossa tulikin nuo tositteet ostoista ja poistoista. Ja tuota niin, tämä on semmoinen nämä ostot ja poistot, ja lisät tähän tulee meille kahdesti vuodesta nuo ristiintarkastukset, eli silloin nimenomaan sitten käydään hallinnollisesti vielä läpi näitä, että onko samat päivämäärät, jos on tilakaupat, tai jos on tullut vaikka uusia eläimiä tai lähtenyt, että mikä on ollut se oikea päivämäärä, kun se tilalta poisto on tapahtunut tai se tilalle on tullut. Ja sitten pyydetään tietystikin tuota, niin, tositteita sieltä tiloilta, että mikä se oikea aika on ollut. Ja tuohon on sitten laittanut vielä muistutukseksi tuohon, että me ollaan kaikki tuolla raatokeräilyalueella, niin ei saa enää muuta kuin nuo kuolleena syntyneet vasikat tai karitsat haudata. Ja niistä pitää olla sitten se hautapaikka ja koordinaatio näyttää, että mihin ne on sitten laitettu, jos näin on tehty. Haaskapaikkoja, joo, saa olla. Ne pitää olla rekisteröityjä. Pitää ilmetä, että kenelle ne on. Ja siitäkin pitää olla se kirjanpito ja sitten nuo koordinaatit löydettävissä. Sitten ennen kuin tilalta lähdetään pois, niin tietenkin käydä läpi noita valvontahavaintoja, että mitä me siellä on havaittu. Ja annetaan sitten vielä nuo yhteystiedot ja valvontatiedotteet, jos niitä ei ole lähetetty sähköpostilla. Eli meillä nykyisellään on semmoinen käytäntö, että kun on soitettu tilalle ja sovittu se käynti sinne, niin silloin on sitten myös lähetetty tavallaan niin kuin vahvistus siitä sähköpostille, ja siihen sähköpostiin on sitten liitetty noita valvontatiedotteita ja meidän yhteystiedot. Tiedot jotenkin tuntuu, että ne siellä vähän paremmin pysyy niin kuin tallessakin, kun sitten, että jätät jotain pientä paperista lippua tai lappua sinne, niin pystyy sähköpostista kahtoon. Ja sitten puhelimessa monesti, kun kerrotaan, että mitä siellä tilalla tehdään ja mitä asiakirjaa olisi hyvä kahtoa valmiiksi, niin sitä sähköpostista löytää sen listauksen, että mitä tullaan kahtomaan. Ja sitä kautta helppo olla yhteyksiä kysyä sitten lisätietoa, jos joku ihmetyttää tai mietityttää, tai että mitä sillä tarkoitetaan. Ja sitten tuo valvontakäynnin jälkeen. Mehän tilalla ollessa nykyisin tabletille tallennetaan kaikki havainnot, kirjoitetaan sinne paljon kaikkia lisätietoja, mutta sitten jää myös paljon semmoista, mitä sitten vielä toimistolla hyvä lisätä tai tarkentaa tai kahtua. Että jos on johonkin muistiinpanoihin kirjoitettu, niin sitten on hyvä siirtää ne sinne oikeisiin kohtiin, esimerkiksi tuossa hyvinvointikorvauksessa. Niin tallennetaan ne havainnot loppuun, sitten on noita, jos tarvii laajentaa, niin ne laajennukset tehdään. Eli silloinhan, jos vaikka on tehty merkinnä ja tunnistamisen ja rekisteröinnin valvontaa, niin sitten tuota, niin jos se tarvii johonkin siitä laajentaa tukipuolelle, niin ne havainnothan on tehty siellä niin kuin jo tilalla ollessa, ja sitten tuota, niin laajennetaan ja liitetään ne havainnot sitten sinne kyseiselle ajolle. Tarkastuskertomus postitetaan tuenhakijalle, ja siinä tavallaan on se kuuleminen samassa, ja se menee nykyisin ihan sähköisesti, että me se lähetetään ja se menee sinne asiakkaalle sitä kautta. Sitten tota, niin lähetetään nuo asiakaspalautekysely, kun on kaikki tehty loppuun ja tuo kuulemisaika on päättynyt. Ja sitten tuosta tota, jälkitarkastuksesta, eli jos siellä on semmoisia puutteita ollut, joka vaatii sen jälkitarkastuksen. Tästä tuosta tunnistamisen ja rekisteröinnin valvonnassa on havaittu vakavia puutteita. Niin sitten tota, niin, se tavallaan hallinnollisesti luodaan sinne järjestelmään se jälkitarkastus. Ja sittenhän se on nyt ollut jo pari vuotta tuo jälkitarkastusmaksu 150 €. Ja se tarkoittaa sitä, että kun siellä on se tavallaan se lisäkäynti sen varsinaisen tarkastuskäynnin lisäksi, niin siitä muodostuu se jälkitarkastusmaksu. Ja tuohon vielä laittanut tuota, valvonnan tulokseen voi hakea sitten oikaisua, sitten kun se on saanut sen tukipäätöksen maaseutuviranomaiselta tai
alkuperäisestä tuosta ELY-keskukselta. Sitten tuosta eläinten hyvinvointikorvauksesta, niin siinähän tosiaan me katsotaan kaikki ne toimenpiteet, mitä se tila on valinnut, niin ne läpi. Hyvinvointisuunnitelma, ja hyvinvointisuunnitelmahan kahtiotun joko se on sähköisesti tuolla meillä nähtävillä, ennen kuin tilalle mennään, että mitä sinne on laitettu, ja että siellä on kaikki tarvittavat liitteet. Mutta sitten myös nämä liitteet, niin kuin ruokintasuunnitelmakin, niin kun sehän päivittyy koko ajan, ei se ole välttämättä se sama tammikuun ensimmäinen tilanne sitten siellä, kun me mennään kesällä tai syksyllä, niin sitten aina tilakäynnin yhteydessä kuitenkin ne asiakirjat katsotaan sitten, että se on niin kuin ajan tasalla oleva ja että käytetään sitä, mitä sinne ruokintasuunnitelmaan on laitettu. Ja että ne arvot nyt on semmoiset, että ne on sille eläinlajille sopivaa. Ja sitten noista vähennyksistä, eli toimenpiteestä maksettavaa tukea vähennetään, jos siinä toimenpiteessä on puutteita. Ja se vähennyksen määrä koostuu sitten noista vakavuudesta, laadusta, kestosta ja toistuvuudesta. Ja se vähennys on aina vähintään sen 10%, ja sitten siitä tilannekohtaisesti, että mikä se prosenttivähennys on. Sitten jos se menee tuohon 50% asti per se tukityyppi, niin sitten sitä tukea ei makseta ollenkaan. Ja sitten jos tuosta hyvinvointisuunnitelman toimenpiteen tukea ei makseta, niin sitten mistään kyseisen eläinlajin toimenpiteestä ei voi saada tukea. Ja sitten nuo yksilöeläimillä on tunnistamisen rekisteröinnin puute, niin sitä yksittäistä eläintä ei sitten lasketa mukaan tuohon maksettaviin eläinyksiköihin, niihin toimenpiteisiin, johon se eläin sisältyy. Ja tämä pitää muistaa, että tämä on myös sellainen asia, joka tulee meillä hallinnollisesti tarkastuksiin noissa ristiintarkastuksissa, niin sieltäkin kautta voi sitten tulla, kun se on, jos on rekisteröinnin puute, se on jäänyt poistamatta se eläin tai näin, tai sitten sillä on väärät päivämäärät, niin sekin sitten aina hylkää siitä toimenpiteestä sen eläimen eläinyksikkömäärän mukaisesti. Sitten on vielä tuosta tunnistamisen ja rekisteröinnin seuraamuksesta, että kun nehän hylkääntyy, jos ne on kokonaan merkittämiä, niin joo, aina per tukityyppi, mutta sitten pitää muistaa, että jos niitä on niitä puutteita yli 20% sen tilan eläimistä, niin sitten se hylkää. Ja näihin nyt sitten lasketaan mukaan myös ne eläimet, joilla vaurioituneet korvat. Ja sitten se merkki on kotona. Eli normistihan se, jos sulla on merkkipuute ja se on vaurioitunut se merkki, niin se on kuitenkin kunnossa oleva. Mutta sitten tässä tapauksessa, jos niitä yhdellä tunnistimella olevia merkkejä on se yli 20%, niin nämäkin lasketaan siihen sitten mukaan ja silloin ne hylkäytyy. Eli sitten hylkäytyy ne kaikki, joilla on se yhden merkin puute, jos se menee tuon 20% yli. Mutta että se nyt on kuitenkin, kun ajatellaan 100 elämästä 20, niin on se aika paljon siinä karjassa, että kyllä sitten jo hälytysmerkkien pitää soida, että mikä siinä on, mikä tekee sen, että sieltä niitä merkkejä sitten niin paljon irtoilee. Ja sitten jos on, että menee ihan korvat rikki, että onko joku paikka, mihin ne voi jäädä kiinni, että ne sinne tarttuu ja takeltelee. Sitten oli tullut myös tuosta siirtyvästä seuraamuksesta myöskin kysymys. Niin se tarkoittaa sitä, että jos sitä sanktiota ei saa ja sen vuoden tuista vähennettyä sinä hakuvuonna, niin sitten se loppuosa siitä vähentään 3 seuraavan vuoden aikana maksettavista tuista. Ja tämä koskee nyt sitten eläinpalkkioita, eläinten hyvinvointikorvauksia ja alkuperäiskasvatussopimuksia. Ja tästähän se seuraamus muodostuu sitten hylättyjen eläinten määrässä suhteessa tuohon hyväksyttyyn eläinmäärään. Ja se menee vähän eri tavalla
eri, että onko kyseessä palkkioeläin vai hyvinvointikorvaus. Näin, mutta siitä on ihan laskentataulukoita sitten tuolla Ruokaviraston sivuilla. Mutta aika harvinaista on, että on niin isot seuraamukset, että sitä ei sitten, että se siirtyisi tuonne seuraaville vuosille, mutta muutamia aina. Sitten tosiaan tuohon, että kun meillä on nykyisin jälkitarkastusmaksut, sitten jo sanoinkin, että se on se 150 €, kun siellä käydään paikan päällä toteamassa se asia, mutta sitten voi olla semmoisia rekisteröinnin puutteita, että se tulee jälkitarkastukseen, mutta se voidaan hallinnollisesti tehdä, eli sieltä on vaikka joku poisto jäänyt ilmoittamatta rekisteriin, niin se tehdään hallinnollisesti toimistolla, niin siitä ei sitten tule sitä jälkitarkastusmaksua. Mutta sitten on nuo seuraamusmaksut, ja se on just sitä, että jos sinne on annettu, neuvottu ensistä, on annettu tuo kehotus, on annettu määräyksiä, ja siltikään siellä ei rupea mitään tapahtuu, niin sitten tulee noita seuraamusmaksuja, ja nekin menee ihan tapauskohtaisesti sitten, että minkä suurune se seuraamusmaksu on, ja se on tarkoitettu noiden korjaamisten tehostamiseksi. Ja se on joistakin satasista joihinkin tuhansiin euroihin. Ja siinäkin on sitten, että jos sä samasta asiasta joudut sen määräyksen antaa kahden vuoden sisään, niin sitten se aina suurenee se summa, että se ei ole se sama. Että. Nämäkin menee niin tapauskohtaisesti, että mikä sitten on niissä se summa. Sitten on meidän yhteystiedot meille Pohjanmaalle, eli Ulf-Erik Häggvik on meidän valvontapäällikkö, ja sitten Jan Asplund ja Teresa Haagnes ja minä Kristiina Valliovo tehdään näitä eläinvalvontoja. Pareittain tehdään, ja sitten isommilla tiloilla on 3-4 henkiä, että ihan vaan sen takia, että saadaan sitten nopeammassa aikataulussa suoritettua, ettei viiä sen tilan aikaa sitten siitä sen enempää. Ja sitten Pohjois-Pohjanmaalla eläinvalvontaa tekee tuo Teija Lauri ja Päivi Salonen ja Henna Säävälä, niin siinä on myös heidänkin yhteystiedot. Ja ei muuta kuin laittaa sähköpostia ja soittaa, ja meille kaikille kyllä vastataan puhelimeen, jos on semmoinen tilanne, mutta toki jos ollaan tuotantorakennuksessa, niin sitten silloin silloin ei sitten vastata, mutta soitetaan kyllä takaisin. Mutta tämä sähköpostikin on tänä päivänä tosi hyvä keino ottaa yhteyttä ja niihin vastataan ja sitten selvitellä. Monesti on, niin kuin nyt tässäkin on chatissa huomannut, sen verran kinkkisempiä kysymyksiä aina ihan suoraltaan pysty vastaamaan, niin sitten voi ottaa selvää ja palata asiaan. Nyt mennään ohjelman viimeiseen puheenvuoroon, eli investointitukien ajankohtaiskatsaukseen, ja sen meille pitää Rautio Heikki Pohjanmaan ELY-keskuksesta. Kiitos. Joo, eli mä oon Heikki Rautio Pohjanmaan ELYstä, ja mä siellä käsittelen näitä maatilainvestointitukihakemuksia ja yritystukia, ja nyt katsellaan näitä maatilainvestoinneista tämmöisiä ajankohtaisia asioita. Eli mennään vähän ensin viime vuotta. Se oli semmoinen vähän erikoinen vuosi, kun tämä rahoituskausi vaihtui ja ei päästy heti alkuvuodesta tekemään näitä investointitukihakemuksia eikä päätöksiä niihin. Ja päätökset lähti sitten vasta tuossa kesällä se päätöksenteko luistamaan, ja sitten siihen tuli semmoinen jännä juttu, että kun joka paikasta luvattiin, että rahoja kyllä riittää ja niitä on varattuna, mutta sittenhän siinä lopen kävi sillä, että näihin energiainvestointeihin ei ne rahat, mitä oli koko vuodelle varattu, niin riittänyt edes siihen ensimmäiseen hakuun. Ja siinä sitten eri elyt teki vähän erilaisia systeemeitä, että miten näitä rahoja jaettiin, ja joku niitä säästi,
säästi niin kuin aika paljon loppuvuodelle niitä rahoja ja teki paljon kielteisiä. Meillä oli vähän semmoinen haju jotenkin, että jos sieltä tulisi jotakin uutta rahaa ja koitettiin tehdä aika paljon päätöksiä, että me ei paljon jätetty sinne sitä, niitä varoja enää loppuvuodelle, vaan jaettiin pois ja sittenhän sinne onneksi saatiinkin se 18 miljoonaa lisävaroja ja loppuvuosi sitten voitiin myöntää kaikki tukikelpoisia hakemuksia. Tässä on meidän Pohjanmaan ELY-keskukseen näitä avustuksia, mitä on viime vuonna jaettu ja täällä onkin tämä maatilojen energiainvestoinnit on suurimpana. Eli sinne on mennyt yli 5,5 miljoonaa euroa. Ja tämä nyt pitkälti johtuu kyllä näistä kasvihuoneista, mitä on tuolla Närpiöseudulla ja siellä, että sinne oli paljon isoja hakemuksia, jotka haki näihin LED-valoihin ja niihin meni tosi paljon rahaa. Ja sitten toisena tuossa on lypsykarjatalous ja siellä on tietenkin näitä isoja investointeja ei paljon ollut, mutta kaiken näköisiä robotin vaihtoja ja pieniä laajennuksia ollut ja sitten varastoinvestointeja ja salaojituksia. Kaiken näköistä vähän. Mutta tosiaan nuo lihakarjapuolihan on ollut hakukielussa ja sinne ei ole oikein voitu muuta kuin peruskorjaukseen myöntää, niin niitäpä ei juuri ole ollut. Tuossa on sitten kappalemäärät, että yhteensä 264 kappaletta on tehty myönteisiä päätöksiä ja eniten salaojitukseen ja näin se yleensä on, että niihin eniten ja energiainvestointeihin melkein samaan verran. Sitten on näitä ympäristön tilaa ja parantavia investointeja ja varastoinvestointeja ja eläinten hyvinvointia ja bioturvallisuutta. Mutta täällä Keski-Pohjanmaalla on ollut kyllä semmoinen, tuo viime vuosi oli semmoinen tavallista hiljaisempi ja vähempi tehtiin kyllä tukipäätöksiä mitä normaalisti, että enempi nämä meidän päätökset painottu kyllä nyt viime vuonna tuonne Pohjanmaan puolelle, että nyt sitten tuo ensimmäinen hakuhan päättyi eilen, niin ehkä vähän parempaa näyttää nyt, että jos tälle vuodelle sitten tulisi täällä Keski-Pohjanmaallakin paremmin hakemuksia. No sitten mitä nyt on tulossa, niin tähän kohdentamisasetukseen on tulossa muutosta. Ja tämä asetusmuutos on nyt lausunnolla tuohon 26.1. saakka. Eli nämä muutokset, mitä mä nyt tässä sanon, niin ei ole vielä voimassa, vaan on tämmöisiä ehdotuksia. Tämä asetusmuutos pitää hyväksyä ennen kuin nämä on sitten voimassa olevia. Eli tähän lihakarjainvestointeihin, niin tähän tulisi muutos, että näitä kasvatuspaikkoja voitaisiin taas pitkästä aikaa tukea. Ja niitähän on varsinkin tällä alueella ollut jonkun verran kyselijöitä kyllä ja ehkä näistä kasvatuspaikoista on ollutkin jo puutetta, että ei ole ollut riittävästi täällä seudulla. Tämä olisi aukeamassa nyt uudestaan tämä haku ja tästä olikin jo ennakkokysymys tuolla ja tämmöinen olisi tulossa. Sitten toinen mikä on tämmöinen uusi juttu, että näiden sika-aloitteen ympärille voisi tehdä tämmöisiä aitauksia, että se sitten auttaisi tässä sikaruton pitämisessä siellä sika-aloitteen ulkopuolella, että sinne ei näitä villisikoja pääsisi tulemaan. Sitten tämä energiainvestointien tukitaso, niin koska näitä hakemuksia on niin paljon tullut ja niihin nyt ei varmaan sitten rahat piisaa mistään, niin loppukaudelle, niin tätä puotettaisiin sitten 40% sieltä 50%, että ainoastaan nämä biokaasulaitokset pysyisivät tuolla 50%, mutta kaikki muu energiainvestoinnit putoaisi 40%. Ja sitten on vielä tämä turkistarhoille, voitaisiin myöntää tukea tämmöistä bioturvallisuutta edistäviin investointeihin, eli semmoisia lintuverkkoja siellä, että ne linnut ei pääse sinne
näiden turkiseläinten häkkien sekaan ja sinne, että ne tulisi sinne näiden talojen väliin tai sitten sillä lailla, että ne ei pääse sieltä sinne taloihin sisälle. Nämä olisivat niin kuin uusia juttuja ja nämä tulisi voimaan silloin 16.3. alkaen jätettyihin hakemuksiin, eli sille kolmannelle hakujaksolle. Ja näistähän sitten tukipäätökset käytännössä tehdään vasta syksyllä, koska tämä hakujakso loppuu sitten 15.8. Mutta nämä olisivat varmaan ihan hyviä muutoksia, ainakin tuntuu, että nämä lihakarja navettainvestointien tämä avaaminen, niin tämä kyllä tällä meidän alueellakin tuntuu varmasti. Sitten mä oon ottanut tuosta, kun näistä aina kysellään näistä tukimääristä ja tukikohteista ja näin, niin tästä kohdentamisen asetuksen luonnoksesta otin tämmöisen kuvakaappauksen ja siinä vähän eli tämähän on niin kuin jaettu nämä investoinnit tavallaan kahteen osaan, eli tässä on nämä kilpailukykyinvestoinnit, mä oon tähän tämmöiset viheriät viivat vaan pannut tätä nyt erottu selvemmin. Eli nämä on niin kuin tässä nämä ja nämä vaatii tämän liiketoimintasuunnitelman laskelminen ja sen 25 000 euroa sitä maatalouden yrittäjätuloa, että tuki voidaan myöntää. Ja täällä on nämä normaalit rakentamisinvestoinnit, mitä on lypsy- ja nautakarjatalouteen ja sikatalouteen ja muihin. Ja myös nämä kuivaamot, varastot ja myyntikunnostus. Ja sitten täällä on tämä työympäristöä ja tuotantohygieniaa edistävät investoinnit. Eli nämä rehujakolaitteet ja lannanpoistolaitteet ja tämmöiset. Ja sitten tuotantohygieniaa investointeja on muun muassa tuo tuotantopiha-asfaltointi. Eli nekin vaatii tämän liiketoimintasuunnitelman ja ne laskelmat. Ja sitten nämä muut investoinnit. Eli täällä on ympäristön tila ja kestävää tuotantotapaa edistävät investoinnit. Sitten nämä energiainvestoinnit ja eläinten hyvinvointia ja bioturvallisuutta edistävät investoinnit. Niin nämä on sitten niitä, johon ei sitä laskelmaa tarvi, mutta tämä 3430 lomake on vaadittu, koska meidän pitää pystyä nämä pisteyttämään ja siinä on mahdollista sitten tämän tuen hakija hyvin selittää meille, että mitä tämä investointi parantaa niin kuin sen tilan olosuhteita ja muuta, että mitä merkitystä sille on. Ja tämä nyt on tuolta luonnoksesta, sitä asetusmuutosluonnoksesta, niin tähän on jo laitettu pienennettynä nämä energiainvestointituen määrät. Ja sitten nämä nuoren viljelijän korotus, se on täällä, se on se 10%, niin sen saa näille kaikille, mitä tässä on, eli myös koskee näitä varastoja, kuivaamoita ja näitä myyntikunnostusta, näiden lypsykarja- ja nautakarjatalousinvestointeja ja muiden rakentamisten ohella. Että niihin kaikkiin saa. Ja tässähän nuoren viljelijän korotuksessa oli se, että tilanpidon aloittamisesta on korkeintaan 5 vuotta kulunut ja sitten tuenhakijat on korkeintaan 40-vuotiaita, että alle 41. Ja se ratkaiseva päivä on se hakupäivä, että milloin hakemuksen jättää. Tämmöistä muistutusta vähän. Ja nämä aloitustuen ja investointituen niin hakupäivät on nykyään nämä samat. Ja nyt tosiaan tässä niin loppu eilen tämä ensimmäinen hakujakso. Ja nyt tänään alkoi heti tämä seuraava ja se kestää nyt maaliskuun 15. päivää. Että näihin tehdään tässä tukipäätökset vielä sitten ennen
ennen kesälomia, yleensä kesäkuussa viimeistään on tehtynä. Sitten seuraava haku on tuonne elokuun 15. päivää ja taas lokakuun 15. päivää. Nämä on niin kuin joka vuosi samat nämä hakuajat. Sitten maksatukseen on tullut nyt muutoksia ja nämä nyt näyttää, että nämä vähän muuttuu taas vielä, mutta siksi mä en nyt kovin tarkasti näitä lähde käymään läpi, koska näissä on koko ajan näyttää vähän vaihtelevan nämä. Mutta on nyt on kahdenlaisia, että toisissa päätöksissä pyydetään esittää näitä kustannuksia ja toisissa taas riittää se, että se investointi on tehty. Tai jos se on kesken ja haetaan maksatusta, niin että mikä sen valmiusaste on, niin sillä voidaan sen perusteella maksaa sitä. Että ennen vaihti aina kuitteja, jos oli EU-osarahoitteinen. Nyt ei tarvitse kuitteja, tehdään koontiluettelo, vaikka on EU-osarahoitteinen. Ja se laitetaan. Ja yleensä näitä, jossa kustannukset esitetään, niin on nämä tuotantorakennusten rakentamiset ja peruskorjaukset ja laajennukset ja sitten tämmöisiä sairaalarehusiiloja. Siellä on paljon muutakin, mutta mä en niitä rupeaisi luettelemaan, koska näyttää, että ne ehkä muuttuu tässä nyt vähän. Ja sitten jos tuki maksetaan toteutukseen etenemisen osoittamien dokumenttien perusteella, niin silloin liitetään tämmöinen lomake, jossa kysytään tätä valmiusastetta. Ja se tuki maksetaan sen perusteella. Ja näissä on muun muassa kuivurit, varastot ja salaojitus täällä. Eli kun vaikka salaojitus saadaan valmiiksi, niin ei me tarvita enää niitä kuitteja siitä, vaan selvitys siitä, että se salaojitus on tehty. Ja se riittää, niin sen saa sen summan sitten, mitä me on myönnetty siihen tukia. Ja noita valokuvia kannattaa kyllä ottaa näistä investoinneista. Ne on tosi hyviä dokumentteja sinne maksatushakemukseen, että mielellään koko investoinnin toteuttamisen ajalta niitä ja sitten laittaa sinne, niin siitä nähdään, että investointi on toteutettu ja sitten voidaan semmoisissa pienemmissä investoinneissa sitten jättää se siellä paikan päällä tehtävä tarkastus tekemättä, että ne näkyy sieltä hyvin noista valokuvista. Joo, eli tässä on sitten meidän yhteystietoja tänne Pohjanmaan ELY-keskukseen, eli mä hoidan tätä myöntöhommaa ja sitten Tofferi Mia hoitaa maksatusta. Ja näitä osoitteita on tuossa. Eli näistä investoinneista löytyy tuolta ministeriön sivulta, mutta ehkä parhaat sivut on tuolla ruokavirasto.fi:ssä ja sieltä myös löytyy nuo kaikki lomakkeet ja semmoiset, mitä tarvii. Nythän tietenkin tukihaku on pelkästään sähköinen, mutta ainahan niihin näitä lomakkeita esimerkiksi omaan työhön, niin sieltä löytyy. Ja ne on nyt uusittu nämä lomakkeet tälle rahoituskaudelle, että kannattaa sieltä hakea uudet, samoin kuin siihen 3430 lomake. Ja tuossa on vielä nuo lait ja asetukset. Ja tuonne Pohjois-Pohjanmaalle mulla nyt ei ole näitä yhteystietoja, kun sinne on tämä Husko Jussi tullut tämän Yli-Laurin Tertun tilalle, ja mulla ei kyllä Jussiin yhteystietoja ole vielä, ja että sieltä voi sitten kysellä Pohjois-Pohjanmaan elystä ne, jotka siellä päin on. Kiitos Heikille. Muutama kysymys on tullut chattiin. Mikä oli tämä, että mikä on mahdollisesti tukiprosentti lihakarja investoinneissa? Sehän näkyy siinä sinun taulukossa. Joo. Katoin, että kysymys tuli just ennen kuin vaihoit sivua, niin luulen, että siellä saatiin vastaus siihen. 35 avustus. Kyllä. Ja 50 korkotukilain. Kyllä. Sitten mihin noista kuuluu salaojitus? Riittääkö se 3430 lomake
Joo, kyllä riittää. Eli se oli siellä, se on ympäristöinvestointi. No niin, hyvä. Sitten täällä on kysymys, että eikö nuoreviljan korotus ole 7 vuotta voimassa tilanpidon aloittamisesta? Ja tämähän muuttui Joo. nyt, kyllä. Joo. Että sul taisi Heikillä tulla vahingossa tuossa 5 vuotta sanottua. Ah, kyllä mä tarkoitin 7. Joo, kyllä. 7 vuotta se on aivan oikein. Kyllä. Ja sitten on kysymys, että miltä näyttää tämän vuoden energiainvestointien tilanne käytännössä? Saadaanko myönteisiä päätöksiä, eli kannattaako hakea? No, silloin ei saa ainakaan myönteistä päätöstä, jos ei hae ollenkaan. Että totta kai kannattaa hakea. Että vaikea on sanoa, että miten paljon näitä nyt tulee ja minkä kokoisia ja minkälaisia. Eikä me nyt tietää oikein tarkkaan sitä summaakaan sitten, että mitä meillä on käytössä. Niin, nämä on niin paljon auki nämä kaikki tämmöiset asiat, että ilman muuta kannattaa hakea. Ja jos on semmoisia hyviä kohteita, niin tietenkin nyt kannattaa miettiä sitä, että tosiaan tämä vielä 15.3. mennessä tulleisiin hakemuksiin saa vielä 50%, sitten se 10% ilmeisesti putuaa se tukitaso. Tämä on kysymys, että paljonko pisteitä vaaditaan energiainvestoinnin saamiseksi? No, sitä ei ole missään semmoisia suoraan sanottu, että paljonko pisteitä vaaditaan, vaan me pisteytetään ne kaikki hakemukset ja sitten, jos ei ole rahaa tarpeeksi, niin sitten me myönnetään siihen pistemäärään saakka, mihin rahat piisaa. Sitten meillä oli yksi ennakkokysymys, että aukeako lihakarjaa? Nautakarjatalojen laajennusten investoinnin tuki haettavaksi, onko tästä mitään tietoa? Ja sehän tässä tulikin esiin, että sellainen olisi nyt sitten tulossa se asetusmuutos, ja se on nyt lausunnolla, ja kyllä sitä ainakin täältä tuottajajärjestön puolelta nyt ollaan sitten kovasti kannattamassa, että näin tämä menisi. Vielä tuonne tuli kysymys, että onko pisteytystaulukko missään nähtävissä? Ruokaviraston sivulla on ne pisteytys, systeemit selvitetty ja siellä on ne, että tietenkin ne sitten menikö, miten me pisteytetään, niin se ei ole mitään semmoista yleistä, että ei me niinkö niitä julkaista, että minkä verran kukin on saanut pisteitä. Mutta ne taulukot ja se systeemi, mikä siellä on, niin millä me pisteytetään, niin ne on kaikki siellä Ruokaviraston sivulla. Kiitoksia Heikille tästä katsauksesta investointitukien puolelle karjatalouteen. Ja ollaan tänään saatu kuulla hyvä katsaus kotieläintilojen ja eläinkohtaisista aiheista. Kiitos vielä kaikille ja hyvää viikon jatkoa. Tämä webinaari on päättynyt.